Kiitos rukouksista ja oikein hyvää lauantai-päivää teille kaikille Jumalan siunausta ja hänen läsnäoloaan haluan ihan jokaisen teidän osaksi toivottaa. Kiitos myös kutsusta. Tämä on minulle etuoikeus ja ilo olla jakamassa tätä viikonloppua teidän kanssa ja niin Jumalan sanaa, sanan opetusta kuin tätä meidän yhteyttä, kun sitä uskon kautta olevaa Jumalan hengen läsnäoloa. Mä oon ihan vakuuttunut siitä, että Herra on kuullut rukoukset. Ja hänellä on tapana vastata, me voidaan hyvin luottavaisesti mennä eteenpäin tässä meidän yhteisessä ohjelmassa. Ennen kuin mä menen tähän varsinaiseen sanaan ja sanomaan, niin kun en ehkä ihan kaikkien teidän kanssa ole kuitenkaan sille kovinkaan tuttu, niin ihan lyhyesti hieman kerro, että kuka mä oikein olen. Mä olen kotoisin sieltä Turusta, jossa mä oon koko elämäni viettänyt. Asutaan kyllä siinä Turun kupeessa Raisiossa ja ja mulla on aina ollut tässä kohtaa tapana tämmöinen pieni vitsinpoikainen murjasta, että siitä näkee, kuka meillä perheessä määrää, kun mun vaimoni on raisiolainen. Ja mulle taas sitten nämä vivahteet, en tiedä kuinka tarkkoja ne on täällä Rovaniemellä ja Lapissa ja näillä pohjoisen alueilla, mutta siellä meillä päin niitä on hyvin oleellista mulle, että mä olen turkulainen, joka asun raisiossa, vaikka ei siellä raision paikakunnassa mitään vikaa ole. Mutta yhtä kaikki, sinne synnyin ja siellä mä oon, oon, oon saanut asua ja elää. Toki vapaa kirkon nämä yhteisten toimintojen toimistot sijaitsevat Tampereella ja siksi munkin toimisto on siellä. Ja sen tähden ihan viikoittain siinä junalla aina menen sitten Turun ja Tampereen väliin Ja saan siellä sitten palvella ystävien kanssa näissä vapaakirkon yhteisissä toimissa. Jos ihan lyhyesti jotain tämmöistä mun elämästä kerron, niin mun on ihan tietenkin oikeasti, oikeasti pakko sanoa teille, että se merkittävin kohta elämässä sen jälkeen, kun synnyin, oli se, kun Jeesus kohtasi minut ja mä sain havata sydämeni Herralle lähteä Jeesusta seuraamaan ja siitä on ensi vuonna 50 vuotta aikaa, että jonkin verran tätä matkaa on saanut tehdä jo Herrankin kanssa ja mä oon siitä äärimmäisen kiitollinen Jeesukselle. Se, että hän vapahtajana otti munt omakseen. Se, että hän antoi henkensä mun sydämeen. Se, että mä sain tulla Jumalan isän lapseksi. En, en, se vaan on jotain ihan sanoin kuvaamatonta. Ei tässä ei ole edes yhtään sarnaa ja lisää. Se on sanoin kuvaamatonta, se armo ja se lahja saada seurata Jeesusta. Aika pian sen jälkeen, kun oli uskoon tullut, niin mä päädyin Turun vapaan seurakuntaan siihen nuorten toimintaan ja sitten siitä pikkuhiljaa sinne seurakunnan pariin niin, että jo vuonna 1981 mä aloitin seurakunnassa nuorisotyöntekijänä ja ikään kuin sillä tiellä olen edelleenkin. Eli mä oon tehnyt näitä seurakuntahommia ja, ja saanut tehdä niitä myös ihan palkalla, eli keskittyä niihin jo yli 40 vuotta. Ja senkin mä katson, että se on valtava etuoikeus ja ilo, kunnia asia saada palvella Kristuksen seurakuntaa. Mä toimin siellä Turun vapaaseurakunnassa aina vuoteen 2008 saakka, eli nyt ihan 30 vuotta, mutta ei paljon puuttunut erilaisissa työntekijän tehtävissä, joista viimeiset 18 vuotta sen seurakunnan johtajana ja johtavana pastorina. Ja sitten siitä mä siirryin tähän Vapaakirkon valtakunnalliseen palvelutyöhön, jota mä oon tehnyt nyt sitten jo tänä kesänä 14 vuotta sitäkin. Eli te näette, että mä kuulitte, että mä oon aika vanha mies, eli näitä vuosikymmeniä tässä luettelin tuonne taaksepäin. Ja, ja tota, kyllä, jos Jumala suoni niin jonkinlainen eläkerajakin mulle jo hämöttää parin vuoden päästä, ja yksi Jumala sitten tietää ihan, millä tavalla saan palvella ja olla mukana hänen valtakuntansa työssä vielä senkin jälkeen, joka on tietenkin mun halu ja toivomus. Mulla on, on tota, vaimo, me tavattiin samana vuonna, kun mä tapasin Jeesuksen, niin mä tapasin Marion. Ja sitten tota, meidän alettiin seurustella ja 80 vuonna mentiin naimisiin ja ollaan saatu nyt jo yli 40 vuotta siis reilusti olla naimisissakin. Ja meillä on kaksi aikuista tyttöä, joilla on omat perheet, joten mä olen nykyisin ukki. Ja se on kyllä ihan loistava, loistava rooli itselle, saan iloita niistä lasten lapsista. Joosuasta ja Jasminista ja Selenasta. Ja ne on aika pieniä, Josua on viide ja Jasmin kaksivuotias ja Selena puolitoista. Sen ikäisten kanssa saadaan Marion kanssa nyt paljon aikaa viettää. Ja, ja, se on taas ollut sellainen uusi löytö elämässä, tämä ukin osa ja ukin rooli. Mutta mennäkseni pikkuhiljaa nyt enemmän tähän meidän teemaan ja aiheeseen, niin, niin seurakunta, paikallinen seurakunta on aina ollut mun sydämeintoimoa ihan siitä saakka, kun uskoon tulin ja pääsin seurakunnan yhteyteen, niin seurakunta, Kristuksen ruumis, on jotain sellaista, jota mä rakastan. Jos muistatte, niin Raamatussa on sellainenkin sana, ja Jeesuksesta sanotaan näin, että Jeesus rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä sen edestä. Olemmeko me valmiit johonkin samaan? En väitä, että me voisimme tehdä mitään sellaista kuin Jeesus teki, sovitustyössään, sitä en tarkoita. Mutta kun me seurataan häntä, jos Jeesus rakasti seurakuntaa niin paljon, että hän antoi itsensä sen edestä, niin Jumala on kyllä tämän haasteen uudelleen ja uudelleen tuonut munkin elämään. Niin onko mä valmis siihen samaan? Nimittäin, en mä tiedä, tämä menee tuonne kameroille kiinni, joten tota, uskallanko sanoa tämä, mutta ehkä mä uskallan, mä oon niin kaukana kotoa, että, että tota, ei se seurakunnan rakastaminen aina mitään helppoa ole. Ei hyvän en aika, kun me ihmiset, joista se seurakunta kuitenkin muodostuu, niin kyllä me osataan välillä aikaa moisia toisillemme olla. Ei se seurakunnan rakastaminen ihan vaan silleen käy, että mä sanon tässä, että Jeesus kyllähän mä rakastan seurakuntaa niin kuin Jeesuskin. Ja se on aivan ihana. Ei se aina ole mikään ihana. Koska seurakunta nimenomaan mielestäni perustuu siihen, että Jumala on tuonut yhteen ihmisiä, jotka hän on pelastanut, jotka on hänen lapsiaan ja liittää meitä sitten paikallisesti toinen toisemme yhteyteen ja siitä muodostuu se paikallinen seurakunta ja siellähän me opitaan sitten toisiamme tuntemaan. Ja joskus olen ajatellut, että se olisi niin paljon helpompi pelkästään rakastaa sitä kuuluisaa maailmanlaajuista Kristuksen seurakuntaa, se kun ei tule aina kovin lähelle. Mutta sitten ne siskot ja veljet, jotka mä opin tunteen nimeltä, joilla on määrättyjä luonteenpiirteitä ja jotta nyt pelkästään puhuisi jonnekin muualle ja pistän peilin tähän eteen, niin ajatelkaapa nyt mun kaltainen tyyppi. Kyllä mä osaan joskus olla tosi ikävä toisia kohtaan. Saatan olla niin itsekäs, etten edes huomioi sitä toista. En edes ehkä tervehdi, kun tulen sinne seurakunnan yhteyteen ja toinen kukee, että no siitä se meni vaan ohi, eikä mua edes huomannut. Tai joskus saatan sanoa tosi ikävästi. Ja en tiedä, en nyt rupea tässä luettelemaan omia huonoja puolia, niin, mutta saatte ehkä ajatuksesta kiinni, kun se paikallinen seurakunta elää yhteydessä toisiinsa, niin kyllä siinä sen seurakunnan rakastamisessa voi joskus olla haasteita. Ja kuitenkin siihen Jeesus on meitä kutsunut. Rakentumaan yhdessä. Kärsimään toisiamme. Olemaan siinä yhteydessä. Pyytää Jumalan armoa ja hänen henkensä apua. No joo, nyt mä innostun tästä liikaa ja vaan sen tähden, että on siis saanut olla Kristuksen seurakunnan keskellä kaikki nämä vuosikymmenet. Ja, ja vaikka se on tapahtunut aika silleen rajatusti siellä Turun seudulla, Turun vapaaseurakunnassa, siis pisimpään nyt viimeiset vuodet Raisio-vapaaseurakunnassa, joka on nyt mun hengellinen kotini, ja sitten käytiin opiskelemassa Yhdysvalloissa jossain vaiheessa ja pieni pätkä siellä siirtolaistyössä Kanadassa ja Yhdysvalloissa ja sillä tavalla näitä seurakuntakontakteja on tähän sitten jonkin verran kertynyt. Mutta semmoisesta taustasta mä nyt tuun tänne Rovaniemelle tähän meidän tapahtumaan ja, ja ehkä tämä nyt jollain tavalla on tuolla taustalla myös siinä, mitä aion teille, teille muuta täältä sanasta jakaa. Täällä sanottiin jo alussa, että tämmöinen helluntai-juhla, sitä loppu. Se on niin merkittävä ja arvokas kristillinen juhla. Miksi ihmeessä olisi? Mikä helluntai juhlasta tekisi jotenkin merkittävän, arvokkaan, juhlimisen arvoisen? No kysytäänpä sitä Jeesukselta. Mä luen teille yhden mielestäni hämmästyttävän raamatun paikan tähän alkuun. Tämä löytyy Johanneksen evankeliumista ja luvusta 16 ja jakeesta 7. Tällä tavalla Herra puhuu. Mutta minä sanon teille totuuden. Muuten kun Jeesus käyttää tällaista muotoa jonkun lauseensa tai opetuksensa tai ilmoituksensa alussa, niin se on vähän niin kuin nostaisi lipunsa salkoon ja sanoa, että hei kiinnittäkääpä nyt huomiota. Nyt sanon jotakin todella merkittävää ja tärkeää. Nyt sanon teille totuuden, teille on hyväksi, että minä menen pois. Ellen mene pois, ei puolusta ja tule teidän luoksenne, mutta mentyäni pois minä lähetän hänet. Koetapa pistää itsesi niiden ihmisten kenkiin, jotka oli no, oliko silloin kenkiä, mutta niiden ihmisten sandaleihin, jotka silloin olivat nämä Jeesuksen sanat ensimmäisen kerran kuulemassa ja vastaanottamassa. Ajattele, että sä olisit saanut viettää tässä vaiheessa jo vuosia, ei nyt järin montaa, mutta muutamia Jeesuksen seurassa. Hän olisi kutsunut sinut seuraajaksi, ja sä olisit lähtenyt. Jeesus on sun opettaja, Jeesus on sun mestari. Sä olet jo paljon häneltä kuullut. Sä olet nähnyt hänen monenlaisia tekojaan, tunnustekoja ja ihmeitä, kuin myös sitä tavallista arkista elämää, mitä Jeesus nautti aamiaiseksi. Sä olet ollut läsnä, kun hän sanoi, että hei nyt väsyttää, on aika levätä, tämä oon ihan poikki. Sä oot jakanut sitä arkea, sä oot kuullut hänen valtavaa opetustaan, sä oot nähnyt hänen tekojaan, sä oot ollut koko ajan siellä läsnä. Ja sun sydämessä on tullut vallotettua, Jeesus on vallottanut sinut, sun on alkanut syntyä se toivo ja usko, että tämä Jeesus Nasaretista, onko hän se, josta profeetat puhuu, jonka yllä on Jumalan henki, onko hän voideltu, onko hän Messias? Ja voit vaan kuvitella sitä, väitän näin, joka päiväistä ihmettelyä, ihastusta, toki haastetta ja haastamista, jota Jeesus kyllä teki paljon suhteessa oppilaisiinsa, mutta sä olisit ollut tässä vuorovaikutuksessa hänen kanssaan. Ja ajattele, jos pystyisimme, en tiedä kykenemmekö, mutta ajattelepa, jos se olisi ollut niin konkreettista kuin näillä opetuslapsilla oli. Siis siinä sä näit silmillä Jeesuksen. Sä kuulit korvis, korvillas hänen opetuksensa. Sä saatoit niin tarttua kiinni häneen käsilläsi. Niin konkreettista. Jumalan poika sun kanssa ja sinä hänen kanssa. Ja sitten hän sanoo, että hei, nyt on parempi, että minä menen pois. Raamatusta ymmärrämme, aivan näin uskallan sanoa tämän tekstin ääressä, että pois meneminen tässä Jeesukselle tarkoitti paluuta isänsä tykö. Mikä tapahtui sitten päivänä, jota me helatorstaina nykyisin vietämme ja juhlimme, se mistä siellä apostolien tekojen ykkösessä luetaan, jolloin Jeesus lähti ylös takaisin isänsä tykö ylösnousemuksensa jälkeen. Mutta siihen Jeesus tässä viittaa tällä sanallaan, teille on parempi, että minä menen pois. Mä oon ihan varma, että siellä oli opetuslapsia, jotka siinä kohtaa sanoivat, että no ei hyvänä aika se, siis ensinnäkin Jeesus, sä et saa lähteä pois. Ja toisekseen, ei sinua ainakaan hyvä asia ole. Jeesus, et sä saa lähteä mihinkään. Mutta niin kuin huomasit tässä Jeesuksen sanassa, hän sanoo, kyllä, teille on hyvä. Joku käännös taitaa jopa sanoa, että teille on parempi, siis nykytilaa parempi, että minä menen pois miten se voisi olla parempi ja ylipäätään hyvä Jeesuksen opetuslapsille. Että hän ei ole enää siinä heidän kanssaan. Hän menee pois. No, niin hän tässä hän itse sanoi, huomasitko? Ellen mene pois, ei puolustaja tule teidän luoksenne. Mutta mentyäni pois, minä lähetän hänet. Teidän luoksenne. Puolustaja tässä, niin kuin tiedämme, koko, jos luemme Johanneksen evankeliumia enemmän, viittaa aivan selkeästi Jeesuksen sanoissa pyhään henkeen. Jeesus siis sanoo tässä, että jotta pyhä henki, nyt siis tuossa vaiheessa, kun hän puhui, jotta pyhä henki voisi tulla, jotta hän voisi saapua, Jeesuksen täytyy olla isäntykön ellen mene pois, ei pyhä henki voi tulla. Ja niin arvokkaana, niin hyvänä Jeesus näki pyhän hengen saapumisen ja vaikuttamisen täällä seurakuntansa keskellä maailmassa, että hän sanoo, että on parempi, että mä menen pois, jotta hän tulee, kun minä lähetän hänet. En tiedä, osaammeko me vaikkapa nyt täällä Rovaniemellä tänään Osaammeko me tätä ihan oikein arvostaa? Mä myönnän teille, että jos mulle joku pistä sillä vaan yhtäkkiä kysymyksiä, että hei kumpi mieluummin. Tähän hetkeen nyt Jeesus ihan lihaa ja verta olevana, sellaisena kuin hän Jumalan poika oli ihmisenä, lihaksi tulleena oppilaidensa keskellä, häntä, hän tähän siinä olomuodossa vai pyhä henki? Toivottavasti kukaan ei nyt pistä korviaan kiinni, kun mä sanoin, että kyllä mulla on varmaan semmoisia hetki, jossa mä sanoisin, että voi Jeesus, kun sä olisit itse siinä ja mä voisin ihan korvillani kuulla sun opetusta ja tarttua sinuun ja olla tämmöisessä yhteydessä. Kyllä se olisi mahtavaa. Ja kuitenkin Jeesus sanoi, että on parempi, että hän ei ole täällä tässä olomuodossaan. Se, että täällä on pyhä henki nyt, tässä, meidän keskellä, meidän sydämissä ja meidän yhteydessä, on Jeesuksen mielestä parempi. Me ollaan siis todella hyvässä tilanteessa. Siksi olen sitä mieltä, että kyllä, hellun tai viikon loppu on aivan ehdottomasti juhlimisen arvoinen. On kyllä arvokasta ja tärkeää meidän katsoa siihen historialliseen hetkeen, josta apostolien tekojen toinen luku kuvaa, jolloin pyhä henki sitten saapui, kun Jeesus oli mennyt isänsä luokse. Ja haluaisin tässä kohtaa teidän kiinnittävä huomiota siihen, että se mitä meille tapahtuu, tapahtuu aina sen vuoksi, mitä tapahtui Jeesukselle. Ajattele sun syntiesi sovitusta, se, että sun syntiesi velka on maksettu, se, että sä saat syntisi anteeksi Jumalalta, niissä se perustuu? Siihenkö, että sä osaat tehdä parannusta niin tavattoman hyvin? Siihenkö, että sä teet sitä niin usein? Siihenkö, että sä oot niin intensiivinen siinä parannuksen tekemisessäsi? Johtuuko se, että sä saat syntisi anteeksi siitä, että Jumala katsoo sun puoleen ja sanoo, että no tossapa on kyllä ihminen, jos jollekulle, niin hänelle annan synnit anteeksi. Jos näin me ei varmaan oikeasti kukaan ajattelekaan. Mutta jos jotenkin tähän suuntaan joskus miettisit, niin mä haluaisin palauttaa sut maan pinnalle, että sä syntejä santeeksi saa sen tähden, että sä osaat niin kauniisti pyytää. Et edes sen tähden, että sä vuodatat siinä niin paljon kyyneleitä. Et edes sen tähden, että sä oot siinä äärimmäisen rehellinen, mikä on hyvä asia. Sä saat syntisi anteeksi sen tähden, että meille syntisille annettiin vapahtaja, joka sovitti meidän syntimme kuolemallaan ristille ja vuodattamalla verensä. Me saadaan synnit anteeksi, koska Jeesus kuoli ristillä meidän syntiemme edestä ja niiden tähden. Siinähän on syy, että Jumala antaa meille syntejä anteeksi. Se syy ei ole minussa. Se syy on siinä, mitä Jeesukselle tapahtui. Mutta eihän se tähän pysähdy. Mihin perustui se, että helluntai-päivänä, puhun nyt siitä helluntaista, joka historiassa tapahtui samana keväänä, kun Jeesus oli naulittu ristille ja noussut ylös kolmantena päivänä haudasta ja sitten lähtenyt siitä jonkun viikon kuluttua takaisin isänsä tykö? Puhun siitä, sen kevään helluntaista. Mihin perustui se, että pyhä henki silloin tuli niiden noin 120 ihmisen ylle, jotka oli kokoontuneet sinne yläsaliin? Jos kerran kaikki perustuu siihen, mitä tapahtui Jeesukselle. No mitä hänelle sitten tapahtui? Tuliko pyhä henki vain sen tähden, että me oikeasti ollaan ihmisinä aika heikkoja? Me tarvitaan Jumalan voimaa. Me tarvitaan apua. No kyllähän me tarvitaan. Oliko se syy? No se on enemmän seurausta. Mihin perustui se, että pyhä henki tuli? Koska tässä lukemassani jakeessa jo Jeesus itse sanoi, ellen mene pois, ellen mene takaisin isäni tykö, ei puolustaja tule. Joten puolustajan tuleminen, pyhän hengen saapuminen perustui siihen, että Jeesus meni isänsä tykö. Ja nyt tämä seuraava on kyllä vain kuva, ennen en tästä ole mitään, mitään tota, dogmatia rakentamassa, mutta mielestäni, kuva, joka pätee raamatun ilmoituksen kanssa hyvin. Ajattelepa sitä vanha testamentillista taustaa tai kulttuuriakin ja tapoja juutalaisen kansan keskellä, jossa kun vaikkapa profeetta voiteli kuninkaan, ajattele vaikka Samuelia ja ehkä Daavidia, se voi olla hyvinkin heti löydettävissä meidän muistista vai mitä siellä Samuel on ja lopulta tulee se nuorin poika David hänen eteensä ja Jumala sanoo hänelle, että nyt Samuel tässä on Israelin kuningas. Ja muistatte mitä hän tekee? Hän ottaa öljy sarven ja sitten se öljyllä voitelu, josta tässä on kyse, ei ollut vain niin symbolinen, oli se sitäkin, mutta se ei ollut vain sellainen symbolinen, niin kuin me joskus tehdään, tiedäks, vähän pistämällä öljyä ihmisen otsaan, vähän kirjaimellisesti kutakuinkin tyhjensi sen öljysarven Davidin päähän ylle. Ja niinpä se öljy, se, sitä oli siis jonkinkin verran siinä öljysarvessa. Se öljy tulee sinne Davidin päähän ja kun tällainen kuningas tässä nyt voidellaan, Mihinkä se öljy sitten hänen päänsä jälkeen ikään kuin valuu? Kehon, ruumiin osaksi, eikö vaan? Sieltähän se valuu. Ja nyt sanoin, että mä vaan kuvaan, että mä tähän mitään dogmatiikkaa on rakentamassa, mutta silloin kun Jeesus, Jumalan poika, kuoltuaan, noustuaan ylös kuolleista ja sitten noustuaan Isänsä tykö taivaallisiin, hän jakaa sen valtaistuimen niin kuin me ilmestyskirjasta muun muassa tiedämme. Hän istuutuu valtaistuimelle. Hän itse sanoi lähtiessään, minulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Hän on kuningas. Ja jos hänet näin kuvannollisesti ajatellaan, että hänet voideltiin kuninkaaksi siinä, kun hän istuutuu sille valtaistuimelleen. Hänen ylleen vuodatettiin tämä pyhä voiteluöljy. Ja kun se siinä tulee pään osaksi, niin missä hänen ruumiinsa oli silloin? No se oli siellä Jerusalem-nimisessä kaupungissa, määrätyn kadun varrella olevassa yläsalissa, johon se porukka oli kokoontunut. He olivat siellä rukoilemassa, he olivat siellä kiittämässä Jumalaa, he olivat siellä tukemassa toinen toistaan. Näin me luemme apostolien tekojen ensimmäisessä luvussa. Siellä oli Kristuksen seurakunta. Siellä oli hänen ruumiinsa ja kun Jeesus voideltiin kuninkaaksi taivaallisissa hänen seurakuntansa ylle tulee pyhä henki. Ja he tulevat kaikki täytetyiksi pyhällä hengellä. Pyhän Hengen tuleminen, pyhän Hengen saaminen ei perustu siihen mitä sinä olet tai teet, vaan pyhän Hengen tuleminen ja saaminen perustuu siihen, mitä tapahtui Jeesukselle, meidän Herrallemme. Se on pyhä kuninkaallinen voiteluöljy, joka tulee koko hänen ruumiinsakin osaksi. Ja niin he kaikki siellä, muistatko kaikki ne, joitakin nimiäkin tiedämme, Pietari ehkä tunnetuin vai Johanneskin varmaan aika tunnettu, Tuomas määrätyistä syistä ehkä, Maria, Magdala Maria, Salome, tunnetaan näitä, jotka olivat siellä, tämä Kristuksen seurakunta. Ja he kaikki, kaikki tulevat täytetyiksi pyhällä hengellä. Ja se perustui siihen, mitä tehtiin Jeesukselle, mitä tapahtui Jeesukselle. Tämä sanon vaan sen takia tässä, että meille ihmisillä, ja nyt mä varmaan peilaan ennen kaikkea itseäni, jos tämä menee ohi sinusta, niin anna mennä. Meillä ihmisillä on niin itsepintainen taipumus kaikessa asettaa itsemme sinne keskukseen. Jos ei aina siinä mielessä, että katsokaa kuinka hyvää olen ja mitä osaan, niin kyllähän me voidaan itsemme asettaa keskukseen vaikka sen kautta, katsokaa mitä minulle on tehty ja millaisilla haavoilla mä olen. Katsokaa kuinka heikko olen. Silläkin tavalla me voidaan saada itsemme sinne keskelle. Ihmisen ylpeys keksii tavan jos toisen, jolla se katsoo vähän kaikkiin asioihin aina suhteessa itseensä. Onhan se ihan luonnollista, en mä sitä mitenkään kiellä, enkä, enkä, enkä sano, että eikö niin voi ajatella. Mutta mä näen sen, että se on synnin seurausta ihmisessä suhteessa Jumalaan. Ja myös nämä hengelliset asiat, kun puhumme vaikka pyhästä hengestä, niin halusin tässä vaan heti alkuun teille todeta, että pyhän hengen tuleminen ei johtunut Marjasta, siis Magdalankaan Mariasta, eikä Pietarista, eikä Tuomaksesta, eikä se johdu hyvänen aika, vaan se Hannusta. eikä se johdu sinusta. Ei se perustu siihen, mitä sä olet, mitä sä teet. Se perustuu siihen, mitä Jeesus, meidän vapahtajamme, teki, sai aikaan ja siihen asemaan, joka hänellä on. Sen tähden tämä on merkittävä viikonloppu. Me voidaan palauttaa tämä mieleemme täältä Jumalan sanasta. Ja koska näin on, jokainen meistä voimme kääntyä Jumalan puoleen. Nyt uskossa. Ja sanoa, että Herra, anna jälleen sun henkesi vaikuttaa meissä ja meidän keskellä. Puhalla jälleen meidän yllemme ja meidän keskuuteemme ja meidän läpi tähän maailmaan, jossa me tänään elämme. Ja me voidaan tietää, että tämä on mahdollista, koska me emme perusta tätä rukoustamme itsemme. Emme perusta sitä edes perinteeseemme. Emme traditioomme, emme kirkkoomme, seurakuntaamme, liikkeelle. Mikään näistä ei käy, ne ei riitä. Ei niissä ole se perusta, koska se perusta on vain Jeesuksessa. Tässä valossa, en tiedä, itse näin ajattelisin, Jotenkin alkaa semmoinen valonsäde tulla tuohon Jeesuksen sanaan. Kuulkaahan nyt minua, hän sanoo. Nyt sanon jotakin tärkeää. Teille on hyväksi, että minä menen pois, sillä ellen mene puolustaja ei tule. Mutta jos minä menen, niin mä lähetän henkeni teidän keskuuteen, teidän yllenne ja teihin. Ja näin historiasta luemme tapahtui. Mennäänpä nyt tällä vielä tämmöinen toinen paikka täältä Johanneksesta. Tämän piti olla vain introa ja johdantoa, mutta näin mulla aina käy, että siitä pakkaa tulemaan sitä asiaa, mutta ei se haittaa. Johannes 14. Ajattelepa Herra sanoo jakessa 15. Kuuntele vielä tästä. Hän sanoo näin. Jos te rakastatte minua, te pidätte minun käskyni. kuka tahansa muu sanoisi näin, niin minä sanoisin, että mitä ihmettä sä puhut. Jos mä sanoisin vaimolleni, että jos sä Marjo rakastat mua, niin sä tottelet mua. Pidät mun käskyni. Se, joka semmoisia puhuu, niin mä ottaisin sen vähän luokalle ja sanoin, että mikä sä luulet olevasi. Ihan oikeasti, mutta kun Jeesus sanoo tämän, niin yhtäkkiä se vaikuttaa olevan aivan oikea ja kohdalla. Jos te rakastatte minua, te pidätte mun käskyni. Sillä Raamatun ilmoituksessa Jumalan rakastaminen ja hänen sanansa, hänen opetuksensa, hänen ilmoituksensa, ne nivoutuvat sillä tavalla yhteen, että sulla on esimerkiksi Raamatun pisin luku, Muistaako heti joku, mikä on pisin luku raamatussa? Psalmi 119. Ajattelepa, jokaisessa jakeessa ilmenee jossakin sanamuodossa ja jollakin ilmauksella Jumalan laki, Jumalan käskyt, Jumalan säädökset ja kaikki aina positiivisessa mielessä. Jopa niin, että Psalmin kirjoittaja sanoo, minä rakastan sinun lakiasi. Ei hyvänä aika joku rakastaa lakia. Nämä nivoutuvat yhteen, koska se Jumalan sana, Jumalan opetus synnyttää samalla meissä elämää sisäisesti. Ja hänen sanansa rakastaminen liittää meidät yhteen hänen itsensä kanssa, jonka sanasta on kysymys. Ja niin Jeesuskin sanoo, jos rakastat minua, sinä pidät minun käskyni. Mutta katsopa jatko. Ja minä rukoilen Isää. Ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti totuuden hengen, ja nyt korvat hereille, totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan. Sillä maailma ei näe häntä eikä tunne häntä. Mutta te. Sanoi Jeesus täällä, mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän luonanne ja on teissä. Mä en usko sellaiseen kristilliseen traditioon tai perinteeseen tai opetukseen, joka jollakin tavalla jättää pyhän hengen sivuun. Siis miten voi olla sellaista kristillistä? perinnettä kautta opetusta kautta elämää, joka jollakin tavalla väheksyisi pyhää henkeä. Tässä Jeesus sanoo, en nyt ajan vuoksikaan tartu tähän toiseen puolustajaan, ehkä tiedättekin hänen viittaavaan toiseen samanlaiseen kuin mitä minä olen. Mutta yhtä kaikki hän lupaa, kun hän kerran menee pois, niin sieltä tulee nyt toinen puolustaja meidän rinnallemme kulkemaan meidän kanssamme, meitä auttamaan, meitä tukemaan, meitä puolustamaan hän puhuu pyhästä hengestä. Mutta sitten hän sanoo nämä merkilliset sanat, että maailma ei näe häntä eikä tunne häntä. Siksi maailma ei voi häntä ottaa edes vastaan. Ja sitten tulee tämä, niin kuin Raamatussa on näitä kohtia, missä tämä mutta on täynnä sisältöä. Kun Jeesus sanoi, että joo, maailma ei voi, mutta te. Siis tämän mukaan yksi kristityn piirre, on se, että hän tuntee pyhän hengen. Wow, Eikös kristitty ole sellainen, joka tuntee Jeesuksen? On. <tuh> <tai someplace lisää> Mutta Jeesus sanoo, te tunnette hänet. Ja nyt hän puhuu pyhästä hengestä. Ja itse asiassa minä kyllä tulkitsen vielä tämän seuraavankin jakeen kuuluvan tähän samaan yhteyteen, jakeen 18, jossa Jeesus jatkaa heti saumattomasti. En minä jätä teitä orvoiksi, minä tulen teidän tykönne. Siis vaikka hän lähtikin isänsä tykö, ja vaikka hän edelleenkin on siellä isänsä tykönä, vielä hän ei ole palannut, niin tässä hän sanoo, että en jätä kuitenkaan teitä seuraajiani orvoiksi, vaan minä tulen teidän tykönne. Tässä asiayhteydessä luen tämän ehdottomasti niin, että se tapahtuu, kun pyhä henki tulee. Kun hänen seuraajansa tuntevat hengen, kun henki asettuu asumaan, kun henki tulee meidän yllemme, niin silloin me kokemuksellisesti ymmärrämme jotain siitä, millainen ja kuka Jeesus on. Ja että Jeesus on isässä ja isä Jeesuksessa ja Jeesus meissä. Se tapahtuu pyhän hengen kautta. Siksi ehkä tässä kohtaa sanon, ja vaan tällaisen ajatuksen heitän ilmoille, kun joskus olen kuullut tällaista opetusta kiinni ja ajatusta, ja toki määrätystä näkökulmasta ehkä ymmärrän, mitä sillä ikään kuin tarkoitetaan, ja se voi, voi olla ihan ok. Mutta siis ajatus siitä, tiiäks, että, Pyhästä hengestä nyt ei niin hirveästi pitäisi puhua eikä keskittyä siihen, mitä henki on tai tekee tai jotenkin, koska, koska kyse on Jeesuksesta ja pyhän hengen tehtävä on kirkastaa Jeesusta, eikä vaan? Sen takia henki haluaa ikään kuin jäädä sinne varjoihin. Henki haluaa itse pysyä sivussa, koska hän haluaa, että kaikki valo on Jeesuksessa. Tähänhän me varmaan sanotaan, että amen, mikä muuten tarkoittaa, että olen samaa mieltä, Jeesus sanomme siihen, että no totta kai, pyhähenki haluaa, että Jeesus kirkastuu, tulee esille, on näkyvissä, eikö? Mutta eikö Jeesus sanonut samoin itsensä ja isän suhteesta? Jeesus sanoi, että Jees, minun Jeesuksen tehtävä ja tarkoitus on kirkastaa isää. Tekikö Jeesus sen vetäytymällä varjoihin? Ei. Päinvastoin hän sanoo ihmisille ympärille, joka on nähnyt minut, on nähnyt Isän. Teot, joita teen, on Isän teot, sanat, jotka puhun, on Isän sanoja. Minä ja Isä olemme yhtä. Voisiko olla niin, että kun Jeesus sanoo seurakunnasta, meistä seuraajistaan, että me tunnemme Pyhän Hengen, joka on tullut meidän tykömme ja on meidän kanssamme, niin emme me pyhää henkiä ole työntämässä mihinkään varjoihin, koska silloin kun pyhä henki on esillä, silloin Jeesus kirkastuu. Silloin Jeesus tulee esiin. Siinä mielessä en usko, että pyhä henki haluaa pysyä jossain piilossa ja varjoissa. Hän on tullut tähän maailmaan, tähän erityiseen aikakauteen, jota me edelleen elämme ja joka alkoi siitä apostolien tekojen kuvaamasta ensimmäisestä helluntaista. Me elämme sitä aikakautta edelleenkin. Me joskus nimitämmekin sitä Pyhän Hengen aikakaudeksi, eikö vaan? Mielestäni ihan yksi osuva nimitys. Ja se, että me tunnemme Pyhän Hengen, johtaa siihen, että me saamme kirkastaa ja näemme selvemmin ja voimme syvemmin rakastaa Jeesusta. Mutta Pyhänki ei kuitenkaan ole mikään varjojen henkilö. Hänestähän tässä puhutaan eikä jostain voimasta. No hei, mä tässä vielä alan päättämään tätä puhetta, mutta jatkonkin vuoksi, eli kokous, jossa sitten oliko se kello 17, muistaakseni tänään, jatkan seuraavasta, mutta jos kerran Jeesus sanoi, että on ihmisryhmä, jotka tuntevat pyhän hengen, joiden luona pyhä henki on, mistä ryhmästä silloin puhutaan? No, raamatun äärellä voimme silloin todeta, me puhumme Jumalan lapsiksi syntyneistä ihmisistä. Ihmisistä, jotka ovat uskomassa Jeesukseen vapahtajanaan ja seuraamassa häntä mestarinaan ja opettajanaan ja kuninkaanaan ja herranaan. Me puhumme kristityistä, eikö? Kristityt tuntevat pyhän hengen. No, meidän aikamme on siitä hieman haasteellinen, että nykyajassa me elää tämmöinen piintynyt halu meillä nykyajan ihmisillä määritellä itse itsemme. Se näkyy nykyisin vähän semmoisillakin alueilla, mitkä mulla ainakin on vieraita ja outoja. Ihmisillä on tapana määritellä itse itsensä. Ja se oma määritelmä on sitten totuus minusta. Ja sit sinun on ikään kuin hyväksyttävä minun oma määritelmäni itsestäni. Joko hyväksyt sen tai hylkäät, mutta mä en ikään kuin jätä siihen mitään pelivaraa. Määrittelen itse itseni. Hengellisesti tämä voi näkyä esimerkiksi seuraavasti. Äh, jos tässäkin lähtisimme, eihän meillä se ole aikaa, mutta lähtisimme nyt rivi riviltä kysymään teiltä itse kultakin teidän suhteestanne Jeesukseen ja millaisena hänet tunnette ja näette, niin meillä saattaisi olla edessämme sellainen tilanne, että me kuvattaisiin häntä, että no minun Jeesukseni on sitä ja sitä. No sitten kun me taas toisiaan, me huomattaisiin, että okei, entä jos onkin tilanne, että minun Jeesukseni on tällainen ja tällainen, mutta sinun Jeesuksesi onkin sellainen ja sellainen ja tällainen ja tällainen ja, tällainen ja sellainen ja sellainen, ei olekaan niin yhdenmukainen onko sitten näitä Jeesuksia niin monta? No me tiedämme, ei tietenkään ole. Nimittäin sekin, että muuten pyhä henki vuodatettiin, niin kuin sanoin, määrätyn kadun varrella Jerusalemin kaupungissa olevaan yläsaliin, on yhdenmukainen kaikille muulle evankeliumin todistukselle Jeesuksesta. Se, mistä me nyt puhumme ja mistä kristillinen usko ja mistä evankeliumi puhuu, ei tapahtunut tylypahkassa. Eikä edes konnossa tai Keskimaassa, eikä edes Narniassa. Se tapahtui Nasaretissa, Peetlehemissä, Jerusalemissa, Öljymäellä, ajassa ja paikassa, jotka oikeasti ja todellisesti ovat olemassa. Pyhä henki ensimmäisen kerran sen ensimmäisen tai apostolien kakkosessa vuodatettiin sinne yläsaliin Jerusalemissa kokoontuvan seurakunnan ylle. Tämä uskomme ei ole meidän itsemme määriteltävissä. Ymmärrän kyllä, että me tehdään siitä tulkintoja ja me hahmotetaan sitä sanoillamme, kun sitä kuvaamme. Totta kai se kuuluu tähän ihmisten maailmaan, mutta se itse sisältö, se totuus ei ole meidän itsemme määriteltävissä. Ei elämän kokemustemme valossa, ei ymmärryksemme valossa, tai ymmärryksen puutteemmekaan valossa. Se on sitä, mitä se on. Vanha käännös sanoi hauskasti jumalasti, että hän on totinen Jumala. Se on hyvä, että se korjattiin, totinen sana ainakin meillä Turussa päin tarkoittaa vähän sellaista vakavaa ja totista. Mutta se sanahan merkitsee aitoa, todellista, uskollista itselleen. Juuri sellainen kuin oikeasti on. Ja nyt tämä evankeliumista me puhumme, myös suhteessa pyhään henkeen. Ja tässä kohtaa, kun olen kysymässä, keitä nämä kristityt ovat, jotka tuntevat hengen? Miten sen määrittelemme? Niin, tähän liittyy tämä seuraava raamatun paikka, jonka meille vielä luen. Ja sitten mä kerron teille ne, ne kohdat siitä ja lopetan, ja sitten me palataan tähän tekstiin kello 17. Mutta nyt me määrittelemme, kuka on Jumalan lapsi. Sopiiko? Kuka on Jumalan lapsi? Kuka kuuluu siihen te-ryhmään, jotka tuntevat pyhän hengen? Se on ilmastu ruomalaiskirjan luvussa kahdeksan ja siellä jakeesta 14. Luen sen teille, kuunnelkaa. Kaikki, joita Jumalan henki johtaa, ovat Jumalan lapsia. te ette ole saaneet orjuuden henkeä ollaksenne jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapseuden hengen, jossa me huudamme Appa, Isä. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Ja jos kerran olemme lapsia, olemme myöskin perillisiä, Kristuksen kanssa perillisiä. Miten siis Jumala sanassa määrittelee Jumalan lapsen? Hän määrittelee sen näin. Tällaisella henkilöllä on täysin uusi suunta, joka on hengen vaikuttama ja antama. Tällaisella ihmisellä on täysin uusi suhde Jumalaan, jossa hänen asemansa on nyt lapsen asema suhteessa rakastavaa isäänsä. Tällaisella ihmisellä on mahdollisuus elää suhteessa henkeen, pyhään henkeen tavalla, jossa hänen oman henkinsä todistuksen lisäksi ja rinnalla henki toimii suvereenisti vahvistaen hänelle, hänen Jumalan lapseuttaan. Ja kristitty Jumalan lapsi tämän määritelmän mukaan on sellainen, jolle on annettu uusi tulevaisuus, joka katsoo jopa kuoleman yli. Näin roomalaiskirjeen kahdeksas määrittelee kristityt, Jumalan lapset, jotka tuntevat pyhän hengen ja joiden luona pyhä henki on. Uusi suunta, uusi suhde, uusi voima ja uusi tulevaisuus. Ja kaikki tähän liittyy tässä Jumalan hengen, pyhän hengen puolustajan toiminta. Tähän me palaamme.